Tällä videolla puhutaan hermosoluista ja katsotaan, miten ne toimii. Tässä meillä on kuvassa hermosolu ja katsotaan, mitä osia siinä on. Hermosolun toisessa päässä on hermosolun solukeskus. Sitä kutsutaan myös nimellä sooma, eli tämä näin. Soomassa sijaitsee hermosolun tuma ja monia muita sen tärkeitä soluelimiä. Hermosolu on hyvin pitkänomainen. Hermosolun soomasta lähtee yksi viejahaarake, eli aksoni. Sitä ei ole piirretty tässä kuvassa tarpeeksi pitkäksi, eli se on todellisuudessa huomattavasti pidempi. Ja lisäksi solukeskuksesta lähtee yksi tai useita tuojahaarakkeita, eli dendriittejä. Ja viejahaarakkeen ympärillä on paljon rasvaa sisältävä tuppi, joka nopeuttaa viestin kulkua hermosolun viejahaarakkeessa. Ja hermosolussa viesti kulkee aina vain yhteen suuntaan, nimittäin tähän suuntaan. Eli viestit saapuu hermosoluihin tuojahaarakkeiden kautta. Tuojahaarake nimensä mukaisesti tuo viestin solukeskukseen ja sen jälkeen se lähtee pitkin viejahaaraketta, joka vie viestin solukeskuksesta pois. Viejahaarake voi olla päästään haaroittunut ja sen päät voi olla yhteydessä yhteen tai useampiin toisiin hermosoluihin ja niiden tuojahaarakkeisiin. Ja tässä hermosolussa viesti kulkee sähköisenä, Eli tässä on pieni sähköisen jännitteen ero sen välillä, kun tämä solu on lepotilassa ja sen, kun siinä kulkee tämä viesti. Viesti saapuu sähköisenä tänne aksonin päähän saakka ja sieltä se siirtyy kemiallisena viestinä välittäjäaineiden avulla seuraavaan hermosoluun.